Mä ajattelin nyt mennä käymään tänään tuolla Nokian skeittiparkissa. Siellä on siis pumptrackia, jotain letkejä ja ehkä reili, jos muistan oikein. Olen menossa tästä pyörällä ja otin vähän eväitä mukaan. Ja sit siinä on joku ranta-aika vieressä täällä lähellä. Niin ehkä menen sit uimaan, jos vaan jaksan ja tälleen. Toivotaan, ettei siellä kauheasti ole porukkaa. Todennäköisesti kyllä on, koska on kesäloma, niin varmaan on skuutteja jonkun verran, mutta toivotaan, että pääsis sitä pumptrackia koittamaan. Siis joka kerta kun mä oon lähdössä rullaluistelemaan, niin mua naurattaa, mikä tää tavaran määrä on. Varsinkin nyt kesällä, kun ottaa paljon eväitä ja kylmälaukut ja kaikki mukaan. Mutta siis ihan sikana aina tavaraa mukana, mutta minkäs teet? Siis kattokaa kuinka söpö kirjasto. Mä just ajattelin, jos mä oon mennyt sinne rannalle, että olisi ollut kiva, kun olisi joku kirja mukana, mutta en ottanut, niin tässä nyt ois. Fun girl. Mikähän olisi hyvä? En mä ehkä tommosta. Siis saako tästä vaan niinku ottaa näitä? Eikö tässä pidä niinku mitenkään ilmoittaa, että olen ottanut? Ei kai. Rismahan ristus. Siis täällä ei oo ketään. Kuinka hyvä. Wow. Tästä olisi hyvä tulla ja tohon. Se olisi mulle vielä oikea puolikin. Toikin näyttää kivalta. Hei, tää ei oo mikään älykorkea. Tää on vähän kärsineen näköinen, mutta ei se haittaa. Tässä olisi kans joku, mikä veisi tohon reilille. Mutta on kyllä pelottavan näköinen. Joo. Mä nyt hairahduin taas sivupolulle, kun mä kävin vielä Rismaskin ostamassa vähän eväitä, kun mun on taas nälkä. Niin mulla nyt meni taas 100 vuotta ennen kuin mä pääsin edes tänne asti, mutta mun on nyt pakko syödä ensin ja touhuta tässä muuta ja katsotaan sitten. Siis mä ostin mun ekat mansikat. Mun kesän ensimmäiset. Vielä suomalaisia. Ja sitten mun vakkari rullaluistelumehu on tää perusbanaani. Best ever. Tää on samalla testiä tolle uudelle kameralle. Mä ostin DJI Osmo Action 4. Niin katsotaan, tää on aika hyvä ylikuumintumistesti, että pystynkö mä kuvaamaan oikeesti koko päivän. Täällä on aika lämmin ja aurinko porattaa nyt ihan täysiä tohon kameraan sen päälle. Niin katsotaan ylikuumeneeko. Mä otin nyt nää toe-kaardit mukaan. Ja päätin nyt kuitenkin laittaa ne näihin, koska nämä kärjet ei vaan kestä millään. Ja täälläkin on asfaltti. Niin ei tarvitse kovin montaa kertaa kaatua enää, että täältä tulee varpaat jo läpi. Niin mä nyt laitan nää ihan helvetin rumat toe-kaardit näihin. Noin. Nyt voi kaatua tuohon vaikka kuinka monta kertaa.
tulee stoppi pois paikoiltansa. Ei. Täällä on aika paljon pikkukiviä. Saa olla kyllä varovainen nuo alkuun. Ei ole niin röpeliäinen tää asfaltti, mitä voisi ajatella, että aika tasainen on kyllä. Ei tää risytä kauheasti edes kovilla renkailla. Pitäisiköhän vaan lesauttaa se ja toivoa parasta. Saakeli. Reili on mun pahin vihollinen. Eikä se auta muuta kuin yrittää. Paikaltaan ensin. Hyi saakeli. Okei, mä jatkan sitten kuvaamista. Kun mä oon saanut semmosen hyvän, missä mä oikeesti hyppään vähän, ettei mulla mene akku ihan tähän pelleilyyn. Siis mä oon nyt varmaan puoli tuntia tässä yrittänyt hypätä tohon niinku molemmille jaloille. Sitten mä aloin tekemään niin, että mä hyppään vaan oikealle jalalle, koska se tuntuu niin pelottavalta laittaa se takajalka sinne kans. Siis vasen jalka taakse. En tiedä miksi tää on niin vaikeeta. Tää on nyt melkein sama kuin mä hyppäsin siellä isovilusessa siihen letken reunalle. Tää on vielä matalampi kuin se, mutta kun siinä ei oo sitä hyllyä tuolla toisella puolella, niin se on vaan niin jotenkin pelottavaa aivoille, kun se on vaan pelkkä toi putki tossa, eikä oo sitä niinku tätä puolta siinä turvana. Mä ajattelin, että mä en lähde täältä ennemmin ennen kuin mä oon hypännyt tuohon vähintään kerran, niin että siihen tulee kunnon grindi molemmilla jaloilla. Ei tarvi osua edes molemmat yhtä aikaa siihen. Se voi olla vähän semmonen ting ting. En tajua miksi se on niin vaikeeta. Ton parempaan en nyt kyllä pysty. Tajusin sen, että kun hyppii enemmän niinku suoraan, eikä niinku yritä tuosta vierestä hypätä siihen niinku näin, niin sit se on helpompaa. Et vaikka hyppää sitä vierestä, niin silti niinku tähtää sinne eteenpäin. Pitäisi enemmän tehdä silleen, eikä niinku hypätä suoraan sinne sivulle päin. Joo, tää on nyt ehkä paras, mihin mä jaksan tänään. Olisi kiva tehdä jotakin muutakin, kun on tänne asti tullut. Ehkä mä yritän kaukasta letkeä tuolla. Tuleekohan vähän liian liukas. Mä en oo mikään vahaamisen mestari kyllä, että saa nähdä. Ei toi liu yhtään. Alina. Onkohan tää samanlainen? Näyttää vähän siltä. Siis ei oo toivoakaan, että tähän voisi grindata. Mä toivon, miten tää on näin huono. Vaikka ei tää nyt oo edes mitenkään kauheasti halkeillut, mutta silti. Siis se Saukonpuiston kaljakoparikin grindaa paremmin kuin tää, vaikka se on niinku ihan täynnä loveja.
En ymmärrä, tästä mä oon vaan huono. Rannalla näköjään muutama muukin ylläri. No etsitään joku introverttinurkka täältä mulle. Nyt mä oon takas kotona. On kyllä lämmin. Ranta oli tosi kiva, ei mitään ihmeellistä. Paljon oli porukkaa, mutta sen nyt arvas. Ja siis kamera, siis tosi hyvä, mutta tarvitsee kyllä toisen akun. Toi yksi ei kyllä riitä niinku alkuunkaan. Et se on nyt jo melkein, no ei se nyt tyhjää ole vähän alle puolen välin. Mutta tarvii kyllä ostaa toinen akku ja sitten se akun lataussysteemi, kun tossa ei tullut sitä mukana. Mutta siis tosi kiva, kun on tämmönen pieni kamera. Mulla oli siis aikaisemmin ihan siis niinku järkkäri. Siis tää. Mutta tää on niin iso, että en mä jaksa kantaa tätä mukana. Ja nyt, että se on vielä tää Fish Eye, minkä mä ostin. Niin tää voi olla sit semmonen, jos haluaa jotenkin vähän parempaa kuvata, niin sit voi tolla. Ja sit mulla oli viimeksi siinä tää 24 millinen pannukakku. Niin tän kans tästä tulee hyvä niin kun reissukamera, koska se mahtuu sit mun laukkuun, mutta se on silti liian iso, että mä kehtaisin ottaa sen ihmisten ilmoilla sitten esiin. Nyt meni punaiselle tästä toi, eli ei ihan hirveän kyllä niin kuin kauan kestä toi akku. Mut joo, on kyllä tyytyväinen ostokseen ja sen nyt näkee vielä kun laittaa koneelle noi klipit, että miltä ne näyttää. Mä kuvasin nyt 4K:na, niin sekin vie sitä akkua vähän enemmän. Tää klippi on nyt ihan HD-normi. Niin saa sen ton Field of Viewn vähän niin kuin isommaksi. Tai siis lähemmäksi, ettei se ole niin semmonen Fish Eye. Koska mä en koko aikaa tykkää sitä Fish Eyestakaan, mä en haluaisi sitä koko aikaa pitää. Mä tykkään enemmän tällaisesta niinku neutraalista tai mikä ei niinku vedytä kaikkea niinku ihan äärimmilleen. Mut joo, tosi kiva ostos ja pitää nyt vielä vähän katsella sitä, mitä tarvii lisää noita jotain osia siihen sitten vielä. Mulla siis on tämä systeemi, minkä saa kiinni ton kameran tähän. Ja tää oli ihan siis todella kätevä, koska siis tästä saa tripodin. Ja sit sitä pystyy myös pitämään niin kuin näin. Ja tässä on tää magneettinen systeemi, millä sen saa napautettua tonne kiinni, niin ei tarvitse ruuvailla mitään ruuvia, niin mä saan sen napautettua nopeasti pois ja takaisin sitten tohon, jos tarvii. Joo, semmonen oli tää video. Tarvii mennä Nokialle vielä uudestaan, se reidi oli tosi hyvä. Semmonen, että se ei ole liian matala eikä liian korkea, että siihen uskaltaa tehdä, mutta ei myöskään liian helppo. Mutta pitää nyt vielä keksiä, että miten se nyt vielä onnistuisi jotenkin paremmin, kuin on niin vaikeaa. Ja moi moi!